Moi! Juu, eli ei tullut vähän aikaa video, joten mä ajattelin, että mä nyt sitten annan taas itseltäni tällaisen videon. Ja tää liittyy mun rakkaaseen harrastukseen, eli mangapokkarien keräämiseen. Eli siis jos joku nyt ei tiedä, niin siis näiden keräämiseen. Ja nää pokkarit on suomeksi. Ja mua toisaalta ärsyttää se, että ne on suomeksi, koska mä oon tottunut, että ne on niin kuin lukee englanniksi. Niin sitten musta se on tosi ärsyttävää, miten ne on suomentanut näitä kohtauksia tänne. Että siis muuten ne on ihan sairaan ihania. Mutta niin kuin esim. Tollaset, missä niin kuin se saattaa niin kuin esim. Huiskahtaa käsi jostain penkin sarjat silleen wow, missä on kirjoitettu tähän, että luisk. Ja se on todella ärsyttävää. Mutta muuten nämä on kyllä ihan sairaan hyviä. Mulla on yksi englanniksi tällainen ja se on tää. Mä oon saanut tän joskus mun kaverilta. Ja tää on niin kuin lukee, tää on ykkösosa. Mulla ei oo edes muita näitä. Ja täällä takana yleensä lukee, että kuinka paljon nämä maksaa. Ja mä en nyt ole ihan varma, että kuinka paljon tää on maksanut. Tää niin kuin on, mä otan tän mun kaverilta. Ja mä en ihan varma, että onko toisen hinta. Tuo oli niin kuin 11 €. Mut siis tällaiset niin sanotusti normikokoiset pokkarit. Niin tää maksaa 6,90 ja tää 6,20. Se riippuu niinku siitä, että mikä se sarja on. Mut siis joo, tää on aika kallis harrastus, koska mulla menee kuitenkin, näitä tulee kuukaudessa, kun mä kerään nyt siis näitä kahta sarjaa, Kuroshitsuja ja sitten Soul Eateria, niin näitä tulee kerran 2 kuussa, oisko noin suurin piirtein. Ja tiedän se silleen ole paljon, mutta kuitenkin näihin sitten menee, kun näitäkin on siis, näitä on yli 14 ja näitäkin on 25. Et jos joku haluaa nyt laskea, niin voisi laskea, kuinka paljon näihin menee sitä rahaa. Mutta totta kai mä sitten lukisin paljon mieluummin niitä englanniksi. Mutta mun mielestä on tosi kiva, että näitä niinku sitä kuitenkin on. Että on ainoa sarja, minkä mulla on alusta asti. Et sitten mulla on yksi sarja, minkä mä sain mun kaverilta. Niin kokonaan sitten messis mukana. Et jos noista niin kun jotain hyvää, niin musta on tosi kiva, että mä pystyn myös lukemaan ne, koska yleensä mangoissa on paljon enemmän mitä animes. Ja sitten jos ne on vielä englanniksi, niin sun kielitaitokin kehittyy, mutta ne on kyllä suomeksi, että mun kielitaito nyt tästä enempää kehity. Jos jotain nyt huonoja puolia pitäisi sanoa tällaisista pokkareista, niin just se, että nämä on aika hintäviä. Riippuen siitä, että näissä joku 4 episodia ehkä tungettuna yhteen. Mut siis nämä on oikeesti aika hintäviä. Ja sitten, että okei, kaikissahan on sen ikäsuositukset ja tälleen. Mä oon onneksi sen verran vanha, ettei mun tarvi niistä välittää. Ja sitten se, että ne välillä kirjoitetaan aika oudosti niitä juttuja suomeksi. Niin sitten sen haittaa esimerkiksi jossain sellaisissa mangapokkareissa, missä on paljon jotain niin kuin attack-moveja. Esimerkiksi Narutossa. Mulla on niitäkin pari, mutta ne on kaikki ihan eri numeroisia, että ne ei ole missään järjestyksessä. Mut joo, saitte nyt vähän kurkata tähän mun harrastusmaailmaani, eli siis näihin. Ja niin, olisi ihan kiva tietää, että onko siellä runnun toisellakin puolella jotain animesta kautta mangasta kiinnostuneita, kossaamista harrastavia ihmisiä. Että saisin sitten jotain ehkä inspistä tai tietoa sitten jostain tulevista tapahtumista tai jotain. Moi moi!